Hei, tervetuloa Bio Productions headquarteriin. Saanko esitellä? Tässä on kokonaisen kurssin yhdessä tekemä ryhmätyö. Tässä olen minä. Ala! Teille kiven alla eläville. Tämä oli siis humoristinen analogia kontentin tarpeettoman ahneesta repostaamisesta. Meemikulttuuri oppituntina tämä perustuu tähän meemiin ja äännetään käytännössä milking the fuck out of property that you only technically own. Tää, mitä tässä seuraavaksi tulette näkemään, on katkelma mahtavasta kouluprokkiksesta, jossa mulla oli kunnia olla osana nimeltä Nyt se kokee. Ja se oli hauska. Se oli tosi hauska projekti kuvata, editoida. Ja sitten valtaosan tietenkin tekivät ihmiset, jotka esiintyvät tällä videolla. Näette heidät, nämä ihanat ihmiset tuolta lopputeksteistä. Ei mulla oikeastaan muuta. Auttakaa videosta, käykää tsekkaa loput kontentit mun toiselta kanavalta, koska edes mä en ole niin ahne, että mä repostaisin siellä olevaa kontenttia mun pääkanavalla. Moi moi! Mitä muuten tykkäätte mun uudesta kamerasta? Tai siis no, uusi vanha kamera. Mutta mä oon nyt oppinut käyttää tätä kunnolla. Eiks tässä ihan hyvä kuvailla tuo? Yeah, I look pretty good like this. Yeah. Oliks periaatteessa mitään palautettavaa? Ei kai. Moodles ei ainakaan ollut mitään, niin ei tarvitse tehdä mitään. Joo, ei tarvi mitään. Hei, onks merikeitto? Onhan merikeitto. Meressä on kaikki keittojutut. Älä taas aloita tätä. Älä aloita taas. Ei se oo keitto, se on keitetty. Kyllä se on miljardi niin, vuotta sitten keitetty. Silloin miljardi vuotta sitten se oli keitettynä. Niin, mut se höyrysti silloin ylös, se sato alasti, siinä vaiheessa se ei enää ollut keitettyä. Eli meri on jäähtynyt keittoon. Ei, jos sä höyrystät keittoon, sä lakkaa olosta. Ei! Ei ole! Ei, se ei, ei ole jäähtynyt. Onko Virtsa keittoa? Ei ole! Keittoa! No eihän merikään siitä ole keittoa. Keitto, se meri on keittoa! Meri on keittoa! Ei ole keittoa, se mikä keittoa on! Kaikki keittoa ominaisuudet. Ei ole, se ei ole mikään keittoa! Tää on meri keittoa! Keittoa on ominainen keltainen sävy! Hey!